Valmis. Yksi. 2. Aja. Lähtö hyväksytään liukkaasti liikekannalle. Numero 1 Tinorix johtaa nyt 40 metrillä kaksikkoa 3 Patsurin Onni 2 Liinan Salama. Kankea startti numerolle 6 Hiskappi, se ei edelleenkään saa pykälää silmään, on kaukana muista ja laukalla 7 Karku. Numero 1 Tinorix johtaa, takaa jossa ovat 3 Patsurin Onni ja 2 Liinan Salama. Sitten tulee rakoa numeroon 4 Hiskin Humu, joka pitkältä pakilta parhaiten matkaan tulee siellä 4, 5. 5 Sikke P, 6. takasuoralle kaartuu numero 8 Kreivaus, 7. 9 Torppa Erik, rakoa kaksikkoon 6 Hiskappi, 7 Karku. Hylätään 7 Karku, väärä askellaji. 35.5 on puolikkaan väliaikaa ja väliaika kirjataan numerolle 1 Tinorix ja Keni Kauppinen. Nyt enää vajaat 10 metriä kaulaa kaksikkoon 3 Patsurin Onni ja 2 Liinan Salama, joka jatkaa toista rataa. Laukalla 5 Sikke P. Näin 4. takakaarteeseen numero 4 Hiskin Humu kiinni kurottavaa kärkeen liki 50 metriä. Sikke P askelillaan tulee 5, mutta on jäänyt kärjestä vastaavasti jo 70 metriä, ellei päällekin. Etusuora aukeaa ja 1 Tinorix tulee kiinni ajetuksi numeroiden 2 Liinan Salama ja 3 Patsurin Onni toimesta. Rakoa numero 4 Hiskin Humu, jälleen rakoa 5 Sikke P ja kierros täyteen ajassa 32.0. Prix du Nord lähdössä, Kirilenkki käyntiin ja numero 1 Tinorix johtopaikalla, 2 Liinan Salama tulee tuntumassa, sitten rakoa 10 metriä numeroon 3 Patsurin Onni ja jälleen ottaa laukan 5 Sikke P. 4. jatkaa 4 Hiskin Humu, 5. harvassa muodostelmassa 8 Kreivaus, hylätään 5 Sikke P, liiat laukat. Takasuoralle viimeistä kertaa ja numero 1 Tinorix kärkipaikalla, tuntumassa jatkaa 2 Liinan Salama, hakee voimia johtavan takaa, sitten rakoa jo 20 metriä numeroon 3 Patsurin Onni, pitkä rako 4. 4 Hiskin Humu, rakoa jälleen 8 Kreivaus 5. Tästä seuraava 9 Torppa Erik ja 30 kolmas puolikas. Selvin eroin mennään takasuoraan. Numero 1 Tinorix johtaa, ratsukon mitta nyt rakoa. Numeroon 2 Liinan Salama ja muut ovat todella kaukana. 3 Patsurin Onni väsyy, sitä lähestyy 4 Hiskin Humu. Tätä lähestyy puolestaan 8 Kreivaus, jota tavoittaa 9 Torppa Erik. Taustalla käydään kamppailua kolmostilasta, mutta näillä näkymin kaksikko 1 Tinorix ja 2 Liinan Salama ratkaisee voiton kohtalon Prix du Nord lähdössä, jota jäljellä enää 250 metriä. Maalisuora aukeaa ja johtopaikalla jatkaa numero 1 Tinorix ja Keni Kauppinen. 2 Liinan Salama, Marika Lohilahti kohoaa toiselle ja lähtee jahtaamaan johtavaa. Liinan Salama tulee tuntumaan ja Tinorix vastaa sisällä. Pari ratsukon mittaa nyt rakoa numeroon 2 Liinan Salama ja Tinorix vetää ajakomennosta alkaen. Liinan Salama 2, 9 Torppa Erik kipuaa 3, 1 Tinorix. (35.0) viimeinen puolikas.
eli tulokset lähtö 8, voittajakerroin 49,76. Sijakertoimet 703, 264 ja 378. Kaksarikerroin 72,31, lähtövaihto 6 854 euroa ja 50 senttiä.